Moi, tässä on Computer. Tänään mä näytän, että miten tehdään näkymätön tiedosto. No niin, aloitetaan. Ekaksi tee uusi tiedosto. New folder. Sitten paina Altia ja kirjoita 0160. Ja sit tulee tolle eli painat Altia sitten numpadista painat 0160. Painat Altia samaan aikaan kun kirjoittat ne. Ja sit painat muualle, niin nyt se on näkymätön tolleen. Mut nyt se ei oo kyllä vielä näkymätön, sen nimi on vaan pois. Ja sitten painat täältä sen Properties, sitten Customize, sit siellä on Change icon. Sitten sieltä menet vähän eteenpäin, siellä on tämmösiä ei mitään juttuja, että se on tämmönen tyhjä kohta, niin sit siitä klikkaat OK. Ja sitten se katoaa. Nyt se on tossa. Juu, et have fun, vois sanoa.